Vielä olas jäljellä. Isossas talos. Rikkaat on syötä. Koireja pootaa teillä. Eikä sitä henkiä irrota. No joo. Kuin niin? Ei varmasti. Mitä sulla on maanantai? Ollut muilla kuin meillä. Kun lastenlasten lapset no, niin. Tulee hiljaisin. Lastenlasten lapset tulee hiljaisin. Vielä on äsken sulla. Mutta semmoista sikka. Ei varmasti. Ollut muilla kuin meillä. Miks? Sun lastenlasten lapset on harva ja hapa. Miks? Vielä on äsken. Otta tänne. Isossa talossa, niin kuin meillä. Sikka, kun tapettiin, paljon oli nylkijöitä, oli siantappumiestä, oli pientä, oli suurta, oli karvareita, muita. Oi herra. On juu, mutta semmoista sikka. Ei varmasti ollut mulla kuin meillä, kun lastenlasten lapset nuo harmaja hapsia. Vielä on läskiä heillä. Mutta isossa talossa sikka, kun tapattiin, niin paljon oli nylkijöitä. Niin verta ja passa, kusta ja rakka. Oli niin vietävästi, että 11 kuormaa muutakin kuormaa. Kirkolle pidetään säkkiä. Että 11 kuormaa muutakin kuona kirkolle pidetään säkkiä. On siellä mukava värsi.